morjesta taas kaikille ja tervetuloa jälleen kerran Ohituskaista podcastin pariin. Tässä puhuu tuttuun tapaa Jaakko Salopelto ja meillä on tänään monellakin tapaa hyvin spesiaali jakso kyseessä, koska tänään meillä alkaa Ohituskaista podcastissa uusi sarja nimeltä Ohituskaista johtajuuteen ja tässä oikeastaan hypätään suoraan sarjan kanssa syvään pääntyyn, koska meillä tämä sarja alkaa diili-erikoisjaksolla, eli me tullaan täällä podcastissa haastattelemaan kaikki pudonneet diilikilpailijat järjestyksessä ja tullaan vähän haastamaan niitä siitä, että mitä se diili oikeasti on, mitä on kameroiden takana tapahtunut ja myöskin diilikilpailijat pääsevät sitten kertomaan, miltä se todellisuus on näyttänyt siellä ja miten heidän johtamisen siellä on toiminut. Mutta se, mikä vielä kolmas erityinen juttu tässä sarjassa ja jaksossa on, että tänään mun kanssa ei ole Niklas täällä puhumassa, terävimmät on ehkä huomannut, että Niklas itsekin osallistuu tähän diilikauteen ja siitä syystä hän olisi ihan huono, huono haastattelija täällä, koska itse on ollut siellä kilpailussa mukana, niin mulla on tullut tänne Niklasta paikkaamaan Anna. Tervetuloa, tai en mä tiedä, voiko tässä nyt tervetuloa sanoa, kun sä oot yksi hosteista nyt, mutta sanonpa kumminkin tervetuloa. No kiitos paljon ja kiitos kutsusta. Tämä on ihan sairaan hauska mahdollisuus olen tosiaan Anna Santana ja toimin markkinointipäällikkönä. Olen kunnon realitin ja juorujen suurkuluttaja fani, eli siinä mielessä ihan sormet syyhyteen saa tulla, tulla tähän mukaan. Ja semmoinen hauska fakta, että itse asiassa lapsuudessa mun ammatti oli olla radiojuontaja, eli nyt ollaan jo aika lähellä, aika lähellä sitä pestiä, että jos jaajo on kuulolla, niin täällä mä oon. Kyllä, eli seuraavaa työpaikkaa. Seuraavaa työpaikkaa, ollaan valmiina. <hierrät> Ehkä tämä diilipodcasti avaisi ovet sitten sinne. Näinhän me ehkä toivotaan sitten. Niin, tosiaan niin mitä me tullaan täällä Annan kanssa keskustelemaan, me tullaan käymään tosiaan ne haastattelut kaikkien diilikilpailijoiden kanssa läpi aina kun ne putoaa ja meillä on sitten vielä täällä tulevissa jaksoissa, kun on diilikilpailija vieraana, niin tällainen niin sanottu neutraali kommentaattori. Ää, niitä on Niklas Mäksä ja Mikki, ketkä myöskin kaikki osallistuu tähän diiliin ja me ollaan haluttu ottaa tähän tällainen neutraali kommentaattori sen takia, että nyt kun tässä tulee sitten haastatteluun se pudonnut diili niin kun meillä on tämä neutraali kommentaattori täällä mukana, niin pystytään sitten varmistamaan, että myöskin tämä kilpailija puhuu täysin totta, ettei pysty meille sitten mulle ja Annalle päin naamaa valehtelemaan, että saadaan oikeasti ne totuudet siellä ja jos sellaista yritetään, niin Niklas Mäksä ja Miki on hereillä siinä, että voivat sitten oikeastaan tarvittaessa näitä diilikilpailuiden vastauksia. Kyllä mä odotan, että me päästään oikeasti kurkkaamaan ja kuulemaan, että mitä siellä kulisseissa on tapahtunut, mitä kaikkea ehkä telkkarissa ei päästä näkemään, mitä halutaan kuitenkin kuulla. Ja sitten sen diilin lisäksi päästään keskustelemaan yleisesti johtajuuteen ja johtamiseen liittyvistä asioista. Eli toivottavasti saadaan kilpailijoista aika paljon myös uusia piirteitä esiin, mitä eivät telkkarissa ehkä on päässyt näyttämään. Kyllä, ja se on vielä tuossa telkkarissa, kun se on kumminkin, pitää muistaa, että ne on niin tehtyjä, vaikka toikin on tuommoinen, ei nyt tosi TV, mutta kumminkin tuollainen kilpailu, ei mikään näytelty, täysin näytelty juttu, niin ne telkkarin ohjelmat, kun ne leikataan tietyllä tapaa, niin sieltä jää niin paljon asioita ja vähän niin kuin niitä totuuksia näkemättä. Tässä on mielenkiintoista just kuulla oikeasti että kilpailujen suusta, että mitä siellä on tapahtunut, minkälaista vaikka kuvauksissa on ollut ja pystyvät tietysti kilpailut itsekin oikomaan omalla tavallaan jotain, jos vaikka jaksosta syntyy joku kohu jostain tietystä tilanteesta, niin tässä pystyy sitten vähän niin kuin oikomaan sitä asiaa, jos siellä on semmoisia sitten mahdollisuuksia. Ja onhan se mahtava kuulla, koska kaikkihan on omasta mielestään huippuhyviä johtajia, tietenkin parhaita ja ansait siis voiton, että mikä siellä sitten menee vikaan, koska aikaisemmilta kausiltahan me tiedetään, että kaikkihan ei aina me ihan niin kuin on suunniteltu, ei me ihan maaliin, että mikä siellä sitten menee oikeasti vihkoon. Jep, just näin. Mutta hei, nyt on pakko tarttua itse asiassa yksi aika merkittävä uudistus, mikä tuohon uuteen kauteen on tullut, niin tuomariston kokoonpano on muuttunut ja sieltä on Nooran tilalle Amel Geili tullut nyt sitten tähän uuteen kauteen, niin pikkasen niin kuin tuli itellä mieleen ihan vaan tällaisena yleisspekulaationa, saat kertoa sitten oman mielipiteen, mutta nyt viime vuonna, kun Nooralla oli niitä politiikan puolesta niitä kohuja ja oli siitä aika isot lehtiutut. silloin, niin mitä veikkaat, että onko tämä vaikuttanut siihen, että Noora ei ole osallistunut, että onko Jaajo antanut Nooralle potkut näiden kohujen takia? No, <laughs> Noorahan itse kertoi, että hän on niin kiireinen kansanedustaja, että hän ei tällä kertaa tähän diilikauteen ehi, mutta oman elämäni Ulla Taalasmaana, mä kyllä mietin vähän, että onko sattumaa, että nämä tuli ihan peräkkäin. Ensin tuli nämä kohuutiset, missä Noora laukoo ehkä kommentteja, kommentteja sitten vähempi tulosiin tai tuilla elävien henkilöiden elämiseen ja tukiin liittyen. Niin voiko olla sattumaa, että tähän perään, kun tuli vielä Nooran miehen ehkä vähän epäasialliset kommentit julki, niin samassa ryöpyssä myös ilmoitetaan, että Noora vetäytyy diilistä – niin mä en itse usko, että tämä on sattumaa. Jep. Ja on tietysti siinä on sekin, että eiks, mä luin yhden uutisen kanssa, missä oli sanonut, että sehän osallistui nyt siihen uusimpaan leijonaluola kauteen. sitten kun on siellä ollut, niin et sitten ei jotenkin tuohon diiliin niin pystyisi tai ehtisi sit osallistumaan. Että... Niin se leijonaluolahan taidettiin kuvata jo keväällä, eli ei ole samaan aikaan. Niin. Mutta tota, ja varmasti siis en epäile, etteikö kansanedustajan työ olisi hyvinkin kiireistä, mutta tota, kyllä mä silti veikkaan, että saattaa olla, että Jaajon sormi on Nooraa tässä osoittanut. Saattaa olla, että heilattanut. Eli Toni kannattaa varoa sitten, jos kuulet tämän jakson, että ei tule sulle mitään kohuja, se on muuten seuraavaa kautta, ei käläiselläkin potkut edessä. <laughs> mutta tota, hei, pikkasen tuon Amelin taustoista. Ei ollut oikeastaan mulle tuttu, tuli sillä tavalla aika puskista silloin, kun luin ekaan kertaan, tuli julki niin kuin se uusi tuomaristo, niin oli oikeastaan meikäläiselle täysin tuttu, tuttu ja vieras nimi, niin tosiaan Amel Keilihän on aika pitkän johtaja, ja nyt missä tällä hetkellä toimii, niin Kuko on toimitusjohtajana ja myöskin yhtenä pääosakkaista yhtiössä. Ja Amelitsäs on ollut sparraamassa vuonna 2021 diilikaudessa niitä finalisteja, eli ollut jo vähän niin kuin siellä ensimmäistä kertaa sitten jollain tavalla diilissä mukana mukana kaveri. Tota. Mä veikkaan, että toi kyllä nyt kun on tutustunut tähän Ameliaan sen taustoihin vähän enemmän, kun tosiaan oli täysin vieras kaveri mulle, niin mä luulen, että se voi ehkä sopii tuohon aika hyvin. Tai semmoinen kuva mulla on niinku nyt tullut tässä, että aluksi oli vähän semmoinen yllätyshämmennys, mutta... Mä kävin itse asiassa kurkkaamassa vähän klippiä siitä, kun Amel on viimeksi vierailu diilissä. Se on ollut kausi, missä on ollut Sointu Borja, ollut finaalijakso jaksossa mukana. Ja itse siinä antoi itsestään aika kivan kuvan, oli sairaan hauska, huumorintajuinen, sympaattinen, aika positiivinen tyyppi. Että ehkä se, mitä mä tässä itse mietin, että pystyykö hän olemaan riittävän tiukka ehkä, koska kuitenkin nämä neuvonantajat on ollut aika semmoisia kovia kavereita. Että pystyykö hän niinku ihan täyttämään näitä Nooran saappaita, niin en tiedä. Niin, no se on ihan totta. Itse asiassa nyt oli just kanssa tulossa tohon, koska Noorahan oli myös aika semmoinen, tietysti osas olla semmonen lempeäkin ja näin, mutta se loppupeleissä, niin kyllä se silloin, kun oli tiukka paikka, niin kyllä se osasi olla aika tiukka täti. Hän että, oli todella tiukka. Todella täti. tiukka, että kyllä välillä, kun katsoi niitä uh, kilpailijoita siellä, kun sai palautetta sieltä tuomaristosta, niin kyllä tota monesti, niin varsinkin, kun sait vähän tiukemman palautteen sieltä, niin ei olisi tehnyt mieli olla kyllä sen kilpailijan saappaisa siinä kohtaa, että näytti se aika hurjalta, hurjalta välillä. Mutta kausihan meille kertoo, että miten Amel pärjää ja pystyy koottamaan semmoisen roolin kuin mihin me ollaan totuttu. Kyllä, näin se on. Mutta hei, hypätään seuraavaksi. Käydään läpi tota, noita vähän kisaa. Täällä oli 16 kappaletta. Mä en tiedä, onko ollut aikaisemmin noin paljon. Musta tuntuu, että toi oli aika iso niin kun määrä. Tiedätkö, kuinka paljon noita on? En ole itse asiassa kattonut ollenkaan. Mä en itse asiassa tiedä, paljonko on ollut, mutta on niitä varmaan ollut tämmöinen. Nythän siinä on tavallaan kaks, kahdeksan tyypin joukkuetta, eli ei se kuulosta itse asiassa niin, isolta. Niin, no joo, nyt tolleen kun miettii, niin ei se tietysti niin iso, iso määrä ole. Yhden siinä niin on jaksojakin, mitä niitä tulee, no 16 kappaletta, kun kilpailijoitakin on 16 käytännössä. Vai onko niitä 15? Nyt en osaa sanoa. Joo, ei kommentoida tuohon. Ei kommentoida tähän. <laughs> mutta <laughs> lähdetään käymään kilpailijoita läpi, ja meillä on ensimmäisenä tutkassa Christopher Krisu Hokkanen, 41-vuotias tuottaja Tampereelta. Mitä... Mielipiteitä herätti. No joo, Kristofferhan on no, taustaltaan kaverilla todella vahva niin kuin just musiikki- ja kulttuurialan tausta. Yli 20 vuoden ajan ollut niin kuin, alalla töissä ja puolet siitä ajasta vielä oman tapahtumalan yrityksessä hommissa, eli vahva yrittäjätaustainen kaveri. Mä näen itse, että tuommoisessa niin diilityyppisessä kilpailussa, niin toi, jos oot ollut niin kuin, yrittäjänä ja varsinkin sellaisella niin kuin, alalla, mikä jollain tavalla ei lähetä liippaa sitä tehtävää, mitä ollaan hakemassa, niin yleensä ne kilpailut on monesti ollut aika vahvoilla. Et sen takia mä itse näkisin, että tämä Christopher jopa niin kuin meikäläisen listalla niin saattaa päästä ihan niin kuin top 5 ennakkosuosikkeihin. Mitäs itse mietit hänestä? No mä itse asiassa mietin ihan samaa, että varmasti kulttuuri- ja musiikkitausta sopisi tähän pestiin ihan hyvin. Se, mitä tuolla nousi esille, kun hänen somea esimerkiksi selasin, eli hän on nyt ollut vuoden ilman alkoholia, onkohan ollut mahdollisesti kunnon bilehille rokkikarpanen aikaisemmassa elämässä, ken tietää. Ehkä tuohon musiikkibisnekseen kuuluu se, että saattaa olla tämmöinen pieni tausta miehellä. Kyllä. Sittenhän se homma menee oikein hienosti, kun sitten nyt on ollut vuoden kuivilla ja hyppäät pestiin ja rupeat sitä kaikki painamaan ja sitten, että kahat uudestaan, niin sitten meillä onkin oikein hieno soppa valmiina. Mutta ihan mielenkiinnolla odotan, ihan kiinnostavan oloinen kaveri. Kyllä. Seuraavana meillä oli Jessi Landeen, 32-vuotias, Key Account Manageri, asuu Nummessa. Joo, toi Jessistä oikeastaan ihan ekan pakko sanoa, että ylipäätänsä katso, niin tutki just vähän taustoja ja somea, kävi katsomassa ja muuta, niin pakko sanoa, että kaverista kyllä huokuu semmoinen... Niin positiivinen ja energinen fiilis. Tuli semmoinen, niin kun katto ylipäätänsä vaan niin kuin, kuvia kaikkea, tuli semmoinen fiilis, että mä haluaisin tehdä ton kanssa töitä. Et mä luulen, että se on aika iso valtti tuolla, tuolla niin kuin hommassa, varsinkin kun tehdään niin kuin tiimissä töitä ja kilpailuissa, niin se, mä oletan, että hän on aika hyvä niin kuin siinä tiimipelaamisessa niin kuin sen, sen, osalta, vaikka oli jossain sanonut itse, että miten se meni, että hän ajaisi, lähtisi melomaan kyllä niin kuin toisen kanssa kanoteilla, mutta ei koskaan meni samaan kanottiin vaan erikseen, että hän niinku yksin haluaa tehdä sitten, mutta aika näyttää, minkälainen, minkälainen hänen menestys siellä tulee sitten olemaan. Niin hän antaa aika räväkän mielikuvan ja vähän semmoinen fiilis, että onko vähän jopa ruma suustaan, ainakin kova suustaan varmasti. Se, mikä kiinnitti huomioon, kun hänen linkkareekin selasin, että Nainen on kuitenkin ehtinyt kymmenen vuoden aikana yhteentoista eri työpaikkaan. Eli aika sähäkkä ollut peliliikkeissään, että voiko sielläkin olla vähän semmoista joko suuri into kokeilla kaikkea vai onko tyyppinen semmoinen, että ehkä ajautuu ristiriitatilanteisiin ja sen takia on työpaikkaa näin usein vaihtanut. Niin, sehän on aika monesti, että jos on tosi monta niin kuin pitkä aika ja siinä välissä tosi monta työpaikkaa, niin siellä yleensä on sitten joku niin kuin Monesti joku muu kiisyy sitten kuin vaan, että itse hyppii niin kuin paikasta toiseen, jos tosi monta kertaa vaihtaa. Mutta mä oon silti samaa mieltä. Jodelissa joku oli heittänyt ihan sairaan hyvän kommentin, että veikkaan, että tulen joko vihaamaan tai rakastamaan Jessiä. Ja mä oon itse samoilla linjoilla. Mä luulen, että hän jakaa ihmiset täysin kahtia, ja mä itse luulen, että mä tulen rakastamaan häntä. Kyllä. Mä en ole ihan päättänyt vielä, mutta. Koska sanoit, että sä tulet rakastamaan sitä, niin mä oon vastapuolella, eli mä tuun vihaamaan häntä. <laughs> <laughs> Mutta siis jos miettii tehtävää, niin kaverilla on tosi kova myynnin ja markkinoinnin johtotehtävistä tausta, ammattikorkeakoulututkinto ja muuta, niin periaatteessa toi myynti ja markkinointi on semmoinen osaamisala, että periaatteessa jos osaat myöskin johtaa, niin siinä on semmoinen kombina kombinaatio, että sen kanssa kyllä pitäisi pärjätä tehtävässä kuin tehtävässä melkeinpä. Näin on. Seuraavana meillä olisi täällä Vili Viljakainen, 30-vuotias yrittäjä Vantaalta, MP Vilistä. No joo, Vilihän on varmaan, sullekin olet nähnyt, nähnyt tota varmaan hänen videoita ja tullut mullekin vastaan. En ole aikaisemmin niin kiinnittänyt sen enempää huomiota, että nyt tästä vasta niin kuin ihan viime aikoina käynyt vähän katsoa, että mikä tämä kaveri oikein on. Ja pakko sanoa, että ne no on kyllä oikeasti aika, aika hauskoja ja hyviä ne sen videot. Mä itse kanssa nyt katson niitä aika paljon, niin Sanotaanko, että kyllä tuon lyhyt video, skenen kaveri kyllä taitaa todella hyvin. Ja just toi, että hänellä on muutenkin myynnin ja markkinoinnin tehtävistä taustaa, niin se kyllä näkyy selkeästi tuossa. Sillä on siellä osaamista ja yrittäjänä myöskin toiminut. Et se yrittäjyyskokemus, niin kuin sanoin, niin se on aika monesti valtti tuossa kyllä. Niin kuin ominaisuuksien puolesta. Mutta Vilihan on varmaan tosiaan TikTokissa tullut jengille vastaan. Mulle myös. Siellä ehkä vähän semmoinen... Niin Mä en tiedä, onko onks hän niin jopa vähän mauton ne vitsit vai onks ne hauskoja. Mä en ole ihan vielä itse päättänyt, mutta sehän on vähän semmoista huuta komiikkaa, ehkä. Niin. Aika kova rooli päällä, että mielenkiintoista, jos se rooli on päällä myös täällä diilissä, niin ihan pirun raskas tyyppi. Jep, toi on kyllä täysin totta. En mä usko. ei se voi pitää roolia tuolla, en, en, mä usko siihen. Mä en tiedä, mutta jos se vetää sillä TikTok-roolilla, niin se tulee ole eka, joka saa potkut. Just näin me vaikka pidetään huoli siitä. Vaikka siihen voidaan enää vaikuttaakaan, mutta pidetään silti huoli. Se, mitä vilissä mulla ehkä heräsi mieleen, että hänestä ei mulle herännyt semmoisia johtajafiboja. Että ei tule semmoista fiilistä, että hän olisi johtajatyyppiä. Että tätä ehkä jäädään, jäädään, sitten odottelemaan, että miten se siellä diilissä herää. Niin, toi oli ehkä niinku yksi, Vili oli ehkä yksi niistä kilpailijoista kanssa tossa mun listalla, että ketkä kuuluu niinku siihen porukkaan. Et en oikein tiedä, niin hyvä tekijätyyppi varmasti ja osaa sen niin oman hommansa hyvin, mutta sitten kumminkin tuossa diilikilpailussakin, kun siinä se on niin käytännössä työhaastattelu, siinä haetaan tiettyä tehtävää sitä oikeata kaverin. niin että onko just niin tuommoisen kulttuuritalon johtajaksi tällaisesta niin lyhytvideo lyhyt video TikTokkaa ja kaverista, niin sen, se jää nähtäväksi. Voihan se olla, että Vilkus on tehnyt nyt tota hommaa ja se on siinä tullut tunnetuksi, niin eihän me tiedetä hänen muita kykyjä ja ominaisuuksia, että siinä kilpailussa me nähdään, että mihin käsit oikeasti on. Sitten meillä olisi Heli Heinonen, myymäläpäällikkö, 48-vuotias Turusta. Joo, tota, Helistä oikeastaan ensimmäiset kommentit. Mä en meidän on oikein ihan alussa saada heti irti oikein niin kuin tyypistä mitään. Tuntui jotenkin, että tietysti kun rupesi kaivaa tietoa ja muuta, niin rupesi vähän hahmottamaan semmoisen kokonaiskuvan kaverista, mutta oli jotenkin semmoinen, tuli aluksi semmoinen vähän niin kuin jotenkin kädenlämpöinen fiilis, en tiedä mistä se oikein tuli, mutta tämmöinen niin välitty, välitty siitä. Mutta onhan niin kuin Helilläkin tietysti ikää jo selkeästi enemmän kuin monilla muilla kilpailuilla. Mä näen, että se on yksi aika iso valtti, että sulla on niin kuin pitkä kokemus ja ollut niin esimiestyössä projekteja johtanut kaupan alalla yli 25 vuotta, niin onhan siinä niin kuin nähnyt, nähnyt ja niinku kaverillut työelämässä pidempään kuin osa näistä kilpailijoista ikä on niin kyllähän mä näen, että tai onhan se väkisinkin valtti niin kuin tietyllä tapaa, että sä oot nähnyt huomattavasti enemmän jo asioita ja on sitä kokemusta. Helistä tuli mulle semmoinen fiilis, että se on vähän semmoinen luottopakki, varmasti hyvä työntekijä, aika hajuton ja mauton, ei aiheuta varmasti ristiriitoja hirveästi. Vähän ehkä erikoista hänen kaikki sosiaalisen median tilit on yksityisiä, ei päässyt yhtään tavallaan näkemään, että mitä, mitä se puoli olisi. Itelle jäi aika semmoinen Ajuton ja mauton fiilis, ei jatkoon. Niin, se oli aika tiivistetty omalla tavallaan. Mutta sitten taas tässä on hyvä näytön paikka, että nyt te tullaan niinku esiin sieltä, että mihinkä oikeasti pystyy. Että osa hän on sellaisia että, ja ihmisistä, että ei välttämättä halua olla niinku ihan älyttömästi esillä ja sellainen, että koko ajan niinku kaikkea. Että sehän voi olla, että hänelläkin on vaikka minkälaisia piileviä kykyjä, vaikka ne ei välity sitten ehkä tuosta hänen yleispresenssistä, mikä näkyy tuolla. Ei, eihän me tiedetä. Ehkä hänen some on täynnä bilehille reivikuvia, minkä takia se onkin yksityinen. Mutta. Niin, siinä voi olla myöskin hyvä syy, minkä takia se on yksityinen. Sitten meillä olisi Essi Paltamaa, 36-vuotias, konseptmanageri Espoossa asustelee. Kyllä, Essistä tuli kyllä taas semmoinen, mä vähän vertaisin niinku sitä, minkälaisen, minkälainen kuva muu tuli hänestä, niinku ensimmäisen pikkasen kanssa, niinku Jessin kanssa vähän samantyyppinen, että on niinku semmoinen tosi energinen ja haluaisi tehdä niinku ton tyyppisen kanssa itse niin kuin, töitä, olisi semmoinen niin tekemisen meininki. Ja mä näen, että Essillä on aika hyvä kokemus myöskin. Hänhän toimii niin kuin nyt tuossa kauppakeskus Redin nimenomaan concept managerina ja on niin kuin, palvelumuotoilun puolelta tutkintoa. Ja periaatteessa niin kuin, kaikki osaaminen tuollaiseen tehtävää luulisi olevan niin kuin, aika hyvin koulutuksen ja työkokemuksen puolelta hallussa. Tietysti se johtaminen on aina se, että miten sä niin kuin johdat ihmisiä, sehän ratkaisee paljon tommoinen, kun sulla on joku johtotehtävä, mihin sua ollaan palkkaamassa, niin kyllä se johtaminen on niin iso rooli siinä, että periaatteessa työkokemus, ihan sama mikä työkokemus sulla käytännössä on, niin kuin miltä alalta, niin loppupeleissäkin täytyy siihen, että minkälainen johtaja sä oot, ja sehän me tullaan näkemään sitten tuossa diilikauden aikana. Ja Estillä oli, oli myös aika paljon kokemusta erilaisista duuneista, vähän lyhyempiä pestejä, eli päästy kokeilemaan montaa eri juttua. Mä itse ehkä, Odotan. Mä luulen, että Essi ja Jessi tulee olemaan nupit vastakkain. Vaikuttaa Essi myös aika vahvalta persoonalta. Ehkä vähän semmoinen jyrä -fiilis tuli. Okei. Et voi olla, että se siellä vähän... Niin vähän jopa silleet. En mä tiedä, pelästyinkö, mutta mä luulen, että kyynärpää toisille. Nyt kun lähtee miettimään, niin kaksi tuommoista aika räväkkää. Kun mäkin sanoin, että tuli semmonen vähän jessi vibatosta alkuun, niin... Joo, se on erittäin todennäköistä, että tullaan varmaan tähän voidaan heittää tämmönen meidän veikkaa. Sitä todennäköistä on, että me veikataan, että Essi ja Essin ja, Jessin välillä tulee olemaan jonkunlainen tämmöinen pikku kissatappelu. Ihan sata prosenttia varma. Joo. Sitten meillä olisi Salme Kokko, kehitysjohtaja Parolasta, 35-vuotias. Mitä herätti ajatuksia? No joo, Salmen tausta, hän on ollut niin kuin tällainen, voisiko sanoa, aika perinteinen koulutustausta, hallintotieteiden maisteri ja sitten tulee yrittää perheessä tai tulee yrittää perheestä ja on itse asiassa siellä nimenomaan kehitysjohtajana siinä yritys, perheyrityksessä ollut pitkälti koko uransa ja siellä sitä liiketoimintaa kehittänyt. Noista mä vähän niin mietin just sen, että on okay, tosi vahva koulutustausta kaverilla ja niin tehnyt, tehnyt niin kehitysjohtajan tehtäviä pidemmän aikaa jo, mutta kun sä oot ollut pelkästään niin kuin siinä oman perheen ja sitten sen perheyrityksen parissa, niin sitten mä mietin, että onko siinä niinku tarpeeksi ehkä kokemusta sitten, että kumminkin se on vähän erilaista hypätä sitten vähän niinku periaatteessa täysin tuntemattomaan. Ja sitten niinku tuntemattomien ihmisten kanssa tekemään töitä ja johtamaan heitä. Että kumminkin jos miettii sitten itse, en no meillä ei perheyritystä on ollut tai muuta, mutta miten itse tiedän tuttuja, kello on niinku perheyrityksiä ja kaverit siellä töissä, niin on se vähän erilaista, kun sä kumminkin te just perheen kanssa teet ja sä oot niinku kasvanut siihen yritykseen sisään. Niin sitten mä mietin, että miten sitten pärjää tuolla niinku muussa bisnesmaailmassa sitten, niin se jää ite, itselle mieleen siitä. Mä itse taas ajattelin, että jos olet perheyrityksessä ollut pitkään, niin siinä onkin hyvä syy hakeutua diiliin, että pääsisi ehkä jonnekin, jonnekin muualle. Mä ajattelen, että ehkä hän haluaa myös vähän tämmöisiä uusia haasteita. Hän yep. Hänhän vaikutti hirveän niin järkevältä ja aika normaalin oloinen fiilis. Et mä luulen, että hän on aika hyvä tiimipelaaja tässä kisassa. Ei varmaan aiheuta ihan hirveästi ristiriitoja, vaan voi ehkä olla semmoinen niin pelirakentajatyyppi. En tiedä, mutta hänestä jäi aika semmoinen miellyttävä kuva. Niin ja semmoinen, miten nyt sanois, aika varma sillä että sulla on hyvä koulutustausta, okei okay, oot ollut niin kuin, lainausmerkeissä vaan perheyrityksessä mutta kumminkin tehnyt niin kuin oikeasti ihan liiketoiminnan kehittämishommia, voisi olla aika tämmöinen niin kuin, no, varma valinta hommaan. Miki Puikkonen, yrittäjä -keittiömestari Helsingistä. Joo, Mikihan on kans toinen, mikä on varmaan aika, monelle tuttu kaveri, meikäläiselle itse asiassa ensimmäistä kertaa just nimenomaan tuolta Masterchefistä jäänyt, jäänyt mieleen kaveri, oli siellä 2020 20, 20 kaudella, nimenomaan professionaalikaudella kaudella, et ei tässä amatöörikaudella vaan, mikä hän on ihan, ihan ammattikokki ja ollut keittiömestarina ja pyörinyt ympäri maailmaa erilaisissa hotelleissa ja äh, niinku, tapahtumissa sitten ulkomailla, et on kerännyt niin maailmalta aika paljon kokem kokemusta ja nykyään toimii sitten operatiivisen johtajana ja tekee sitten niin vielä sivussa oman yrityksen kautta kaikki erilaisia projekteja. Tai aika aktiivinen kaveri ja just vähän niinku kans yrittäjähenkinen tyyppi, aika pitkä kokemus kaverilla, mutta ainoa ehkä niinku jäi eniten mieleen se, että no yrittäjätausta taas tosi hyvä ominaisuus, arvostan itse sitä tosi paljon, toiminut semmoisissa tehtävissä, mitkä voisi niinku sopii tuohon myöskin, nyt jos miettii sitä, mitä tuossa ollaan hakemassa, mutta sitten onko toi kuinka erilainen ympäristö sitten kumminkin toi ravintola-ala, jos miettii niinku yleisesti muuta niin kuin bisneskenttää, että onko se niin sitten se, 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 jäi vähän niin kuin että onko se niin erilainen jotenkin maailmansa se ravintola-ala ja ruokakulttuuri ja tollaset, että sopiiko niin sitten tyyppiseen tehtävään. Tietysti onhan siellä korjaamossakin ravintola tai ainakin jos ei muuta, niin mikä pistää varmaan ruuat kuntoon ja tulee menemään muuten lounaalle sinne sitten aina kun pystyy, jos hän sitä rupeaa pyörittämään. Että mä itse tykkäsin Mikistä. Mä luulen, että hän on niin hyvä johtaja, aika semmonen jämäkkä, mutta rento. Ja oikeasti hän ammattilaiskeittiön, kun puhutaan kunnon fine dining rafloista, niin sehän on tosi haastava pesti olla se keittiömestari, joka siellä niin niitä pikku detaljeja ohjaa. Niin mä jotenkin dikkaan. Mä laitan mun panokset kyllä Mikiin, että se vetää aika hyvin. Okei. Okay. Se jää nähtäväksi. Sitten meillä olisi Jussi Haavisto, 35-vuotias asiakas ja yrityskulttuurin johtaja Tampereelta. No joo, tuossa meillä on taas semmoinen, jotenkin tuli taas tämmöinen niin kuin varma kaveri fiilis tosta niin kuin yleisesti, kun kävi vähän kaverin taustoja läpi ja hänelläkin on niin kuin vahva tausta sieltä markkinoinnista ja vielä erityisemmin mediamainonnan puolelta. Johto Johtotehtävissä ollut, ollut myöskin kansainvälisissä yrityksissä, että on niin kuin, työkokemus on aika vahva ja kauppiksen käynyt lutissa yliopistossa kanssa koulutustaustaltaan myöskin ihan pätevä kaveri kaikin puolin. Ei oikeastaan tullut mitään semmoista muuten niinku erityistä, että tosi vahva ja hyvä työkokemus koulutustausta. Se on aika varma valinta. Muut tuli niinku semmoinen vaan, että jos haluaa niinku seifin tehdä, niin palkataan Jussi suoraan. Mulle tuli semmoinen fiilis, että onks hän jopa vähän feikki. onko onks hän niinku liian iloinen ja energinen, että voiko kukaan olla tavallaan aina niin hyvän tuulinen kuin mitä hän antaa jotenkin esittää. Mutta me nähdään, nähdään tämä, mutta hänestähän oli kommentti, että, että Jussi on suunnitellut ja toteuttanut markkinointistrategioita, analysoinut kampanjoiden tehokkuutta ja johtanut tiimejä. Niin toihan on aika tuommoinen ympäripyöreä, mitä voidaan kuvata tuolla samalla tavalla aika montaa tyyppiä. Että siitä ei ehkä tullut kovinkaan semmoinen niinku persoonallinen fiilis tai semmoinen, että hänellä olisi jotain, ekstraa, mitä muille ei ole. Just näin. Ja itse asiassa nyt, nyt kun sanoit tuon, että ekstraa, mitä muille ei ole, niin tässä on itse asiassa nyt, kun meillä on kahdeksas tyyppi menossa, niin tosi moni on ollut niin kuin tällaisella, markkinointi on korostunut tosi isosti ja tämmöinen niin myynnillisyys. Tietysti myynti on niin kuin hyvin oleellinen niin kuin taito omalla tavallaan noissa tehtävissä, mutta se, että kun nämä on tosi samanlaisilla taustalla nämä kaikki kaverit, niin se, että miten sä erottaudut tuolta, se on mielenkiintoista nähdä, koska et kumminkin sä aika samalla viivaa, sitten, että siellä on muutamia, joilla on vähän erityyppinen niinku tausta. tausta, niin se on mielenkiintoista nähdä, että miten nämä niinku erottuu sitten siellä keskenään. Kyllä. Sitten meillä olisi Aini Mäensivu, luonalan yrittäjä, 35-vuotias helsinkiläinen. Joo, tämä Aini oli kyllä tosi, voisi sanoa, aika mielenkiintoinen mielenkiintoinen kaveri, että on luovan alan yrittäjä, että se pikkasen kyllä poikkeaa ehkä tällaisesta niin perinteisestä, perinteisestä niin bisneskentästä, mutta kova kokemushan niin Ainillakin on ja siitä niin kuin luovan alan yrittäjänä ollut yli viisi vuotta. Nyt jo ja muun muassa ollut Lontoon 2012 olympialaisissa hommissa ja muissa tämmöisissä markkinointiprojekteissa sitten Suomessa, että... Öö, Veikkaan, että Aini tuo kyllä tuohon jaksoa. Se on, tuli jotenkin semmoinen tosi rauhallinen ja hänen niinku kommentteja, kun luki, niin semmoinen niinku aika stabiili fiilis siitä, että se varmaan tasapainottaa, että jos siellä on tällaisia Jessi-Essi-tyyppisiä kavereita, niin mä luulen, että Aini on ehkä sitten jonkunlainen sellainen ehkä tasapainottava voima myöskin tuolla. Veikkaan, että tullaan näkemään tällaista, jos hän uskaltautuu esiin niin sanotusti sieltä. Mulle tuli semmoinen fiilis, että voi Aini Raukka, toivottavasti sua ei poljeta, poljeta niin. mihinkään maanrakoon, että hän oli niin... Hertanen, rehellinen, todella kiltin olonen, että mulle tuli Ainista vähän semmoinen fiilis, että hän on varmaan tosi kiva tyyppi ja hyvä työntekijä, mutta onko hän niinku riittävän rohkea vai jääkö hän niinku ihan varjoon? Niin tätä on mielenkiintoista seurata, että kuinka hänen Jep. käy. Tsemppiä Ainille, pistät vaan kovasti vastaan näitä räväkit persoonia hyvä siitä tulee. Se on just näin. Sitten meillä on Joosef Josef, Josef. 42-vuotias liiketoimintajohtaja Vantaalta. Joo, Jooseppi, se on kans Jooseppi tulipa niin suomalaista, en. mä kutsunut häntä Joosepi, Joosepiksi, koska mä oon niin huono lausumaan että ulkomaalaisia nimiä, mutta tuttu tota, ollut Top Chef ohjelmassa ja työskennellyt muutenkin hotelli- ja ravintola tosi pitkään, yli 10 vuotta eri tehtävissä, ollut esimieshommissa keittiöpäällikköä, nyt liiketoimintajohtajana. Sillä on myöskin hyvä kaupallinen korkea tausta että koulutuspuoli myöskin kunnossa ja ikääkin jonkun verran. Ja mä näen, että toi niinku eri kulttuurista tuleminen on yleensä niinku lähtökohtaisesti tämmöisissä niin positiivinen juttu. Mä, mä itse näen sen, että sä, erotut, sä saat tietyllä tapaa eri näkökulmia asioihin, kun sitten taas me, ketkä ollaan oltu täällä samassa kulttuurissa ja samassa maassa koko ikämmeni. Niin mä näen ja veikkaan, että se on tietyllä tapaa tuolla. Näin mä tuun ennustaa. Mulle tuli Joosefista semmoinen fiilis, että tässä on hahmo. Että jotenkin hän tulee erottautumaan sieltä joukosta. Hän on kuitenkin vähän erityyppinen, aika hauskan oloinen kaveri. Hauskat jutut, kun hänen Instagram- tai TikTok-videoita jotenkin katsoin, niin tuli semmoinen hyvä fiilis. Niin mä luulen, että hän tulee myös jakamaan mielipiteitä. Siellä ehkä myös kulttuurisesti tulee jotain, jotain kommentteja tai toimintatapoja, mitkä ei sitten välttämättä kaikkia miellytä. Mutta Mielenkiintoinen persona kaikin puolin, kyllä. Kyllä. Sitten meillä on Sandra Rintapanttila, 31-vuotias markkinoinnin osaaja Helsingistä. Kyllä. Tämä on, tämä on hauska tuota Sandran kohdalla, että melkein kun kaverin nimen kirjoittaa, niin lähes niin kuin 90 prosenttia sitten, niin aina otsikossa esitellään uniikin Se on so, huvittavaa, että olet niin sitten... Niin kuin, minkä tahansa puoliso, joku tällainen, on jollain tavalla niin kuin julkisuuden henkilö, tai vaikka just uniikki esimerkkinä hyvin, niin aina niin kuin henkilöä ei esitellä vähän niin kuin itsenään, vaan se on aina niin kuin jonkun joku, esimerkiksi just jonkun toisen puoliso. Että hän ei ole Sandra Rintamanttila, vaan hän on unikin naisystävä. Et se on huvittavaa. Mutta tänään me esitellään Sandra ihan täysin omana itsenään. Eli niin kuin vähän sanoitkin tuossa, että toimii tosiaan Foodoran operatiivisena markkinointipäällikkönä tällä hetkellä, ja aika vahva niinku koulutus hotelli ja ravintola-alalta ja myöskin niin kuin business to business myynnin parista. Että siellä tulee taas näitä aika hyviä ominaisuuksia, se myynti, markkinointi, johtaminen on semmoinen, mikä jää sitten vähän ehkä vielä kysymysmerkiksi, en osaa tähän niinku ennakkoa kommentoida, että minkälainen hän ehkä johtajana tulisi olemaan, mutta se nähdään tietysti tuossa tiilikauden aikana sitten. Joo, ja Sandrasta mulle tuli semmoinen fiilis, että, että onkohan onko hän tämmöinen wing woman, onko hän uniikin naisystävä ja tavallaan tulee sille siivellä, että onko tässä uusi Minttu Räikkönen, joka nousee sitten valokeilaan sen vähän tunnetumman puolison avulla, mutta tyyppinä jotenkin hauskan olonen, ihan niin kuin semmoinen pätevä fiilis. Jää ja niin kuin ihan luotan. kuva. Mä luotan häneen, että ehkä mielenkiinnolla myös, että onkohan vaan hakemassa puhtaasti julkisuutta, koska kyllähän hän tietää, että nyt on ollut otsikot, että diilikilpailijat. Mukana myös uniikin naisystävä. Että tota, toivottavasti hän nousee niin itsenäisesti sieltä esille. Kyllä. Hyvä, Sandra. Sitten meillä on Laura Biskop, 46-vuotias asuntosijoittaja Pietarsaaresta. No joo, toi asuntosijoittaja on aika mielenkiintoinen, kun siitä oikeastaan tosi vähän mainitaan missään. Enemmän kuin jos Laura Biskoppia lähdet niin kuin hakemaan tuolta netistä ja muualta, niin sieltä tulee ensimmäisenä kyllä eteen se, että hän on niinku tehnyt niin päätyöuransa tuossa oman hevosten kuntoutusyrityksensä parissa ja siinä ilmeisesti ihan hyvin menestynyt ja nyt sitten siirtynyt mitä ilmeisemmin tuonne asuntosijoituspuolelle tekee sitä niin, kuin niin sanottuna leipätyönään nykyään. Mutta jäi ehkä Laurasta semmoinen, no tämä on kyllä nyt semmoinen kaveri, että jos Jessin kohdalla sanottiin, että hän tulee jakamaan mielipiteitä, niin voi sanoa, että Laura menee myöten tämän Jessin ohi tuossa mielipiteiden jaossa ihan varmasti. Tuli jotenkin semmoinen, että hän on niin vahva ja luki niitä kommentteja, mitä hän on itsekin kertonut niin julkisuuteen ja asioita, niin mä odotan todella mielenkiinnolla, että miten toi Laura luovii tuolla noissa tiimitehtävissä, ja miten hän pystyy niin tekemään yhteistyötä noiden muiden kanssa. Mä itse asiassa en usko, että Laura tulee jakamaan mielipiteitä, vaan mä, mä uskon, että no yllätyn, jos sieltä löytyy joku, joka oikeasti hänestä pitää. Että jotenkin ne, mitä videolta, videolta tuli ilmi, mitä kommentteja luki, että hän kommentoi heti, että paska reissu, mutta tulipa tehtyä, niin tulee jotenkin semmoinen fiilis, että tässä on tyyppi, jonka kanssa saat olla guru, että tuut toimeen. Juu. Että hän oli heittänyt kommentin, että toiset vihaa ja toiset rakastaa, mutta ketään en jätä kylmäksi, niin kyllä mä luulen, että aika moni kiehuu oot kyllä täysin oikeassa. Sitten meillä olisi Elias Mäkinen, eli Mäksä, 24-vuotias medialan yrittäjä Helsingistä. Kyllä. Eliashan on jo, se itse asiassa mielenkiintoista nähdä, nähdä tota, miten hän pärjää tuolla, kun mekin ollaan jonkun verran sitten töiden puolesta muuten oltu tekemisissä ja jollakin tavalla tunnetaan jo, niin mielenkiintoista nähdä, että miten Mäksä tuolla pärjää. Pakko sanoa, että on nuorin osallistuja siellä, mutta meikäläisen kanssa aika saman ikäinen, niin se tuo tietynlaista, mä sanon, että se tuo oman semmoisen niin maustensa sinne, että niin kuin, mitä mä kuvailisin, nuorta energiaa tonne bisneskenttään. Sitä, sitä toi niin kuin suomalainenkin bisneskenttä oikeasti tarvii, ja kaveri on todella niin kuin energinen, päämäärätietoinen, ja kyllä mä väitän, että on, jos se on Suomen paras, niin yksi, yksi Suomen parhaista tuossa lyhyt video puolessa. Oma yritys siellä tehnyt 4-5 vuotta sitä jo tosi nuoresta pitäen, että niin kuin nuoreksi kaveriksi todella pitkä yrittäjätausta ja menestynyt yrittäjätausta. Odotan kyllä tosi innolla, että mitä hän pärjää tuolla. Kyllä mä myös Mäksän kun tunteen, sanon, että helposti lähestyttävä ja todella symppis tyyppi. tulee varmasti pärjää tehtävissä hyvin. Siellä on varmasti ihan uudenlaisia ideoita. Ehkä se mitä itse mietin, että koska hän on niin kiva ja kiltti ja aika semmoinen niin sopuisan oloinen, että pystyykö hän ottamaan sellaista johtajan? asemaa tai roolia. Niin, ja miten uskaltautuu, kun tuolla on aika niin kun tietysti, kun suurin osa on huomattavasti vanhempia ja kokeneempia, niin sitten tietysti luo aina, aina semmoisen oman, oman niin paineensa sinne, ja just se, että kun tuolla on tosi rävä, räväköitä ja semmoisia ehkä tiukkoja, tosi tiukkojakin persoonia, ja sitten kun Mäksä on tosi semmoinen mukava ja kaikkien kanssa kaveri ja muuta, että mitenkä just niin pärjää tuollaisessa ympäristössä, kun yleensä ne sitten saattaa jäädä helposti pikkasen just varjoja, kun siellä on niitä muutamia jyriä ketkä painaa, ettei lähde sit sinne väliin. Mä toivon, että Mäksä ottaisi semmoisen vähän niinku kanssa niille, koska sillä löytyy kyllä niinku aivosolui päästä ja varmasti niin kuin ideoita ja ajatuksia noihin tehtäviin. On ja niin, mä luo, että Maxa pystyy nyt teistä taidoillaan vähän erottautumaan, että ehkä se osaaminen on sitten vähän, vähän niin kuin erilaista kuin muilla, mutta Jep. sehän me sitten nähdään. Kyllä. Marjut Herranen, 49-vuotias custom lead ja yrittäjä Söderkullasta. Joo, Marjutti menee multa taas tähän niin sanottuun, voisiko sanoa, varma valinta kori. Tosi pitkä kokemus, ollut niin erilaisissa markkinoinnin myynnin tehtävissä taas, niin aika moni muukin kilpailija täältä, ja johtotehtävistä, esimies tehtävistä tosi paljon kokemusta. Se kaupallisen alan koulutus myöskin löytyy häneltä niin pohjalta aikanaan käynyt käyny myöskin sen, niin, niin se, että kun kaverit löytyy kumminkin niin kuin just nämä perusosaamiselementit, mutta taas se markkinointi, myynti ja kokemus johtotehtävistä, niin todella varma valinta. Ei tullut semmoista mitään, niin kuin, ei noussut mikään semmoinen, mun mielestä aika sellainen rauhallinen persoona ja osaava fiilis tuli kaverista. se tuli mulle semmoinen fiilis, että nyt on ammattilainen. Että hän, on, hän osaa tämän asiansa, mitä tekee. Ehkä vähän tyyllisähkö ehkä, että en tiedä miten sitten, sitten, pääsee erottautumaan, että vaikutti siltä, että on niin kuin järkevä, tasainen, aika tavallinen, mutta pro. Kyllä. Tämmöinen fiilis. Eli varma valinta. Varma valinta. Luottopakki Kyllä. Sitten meillä on Andre Loran yrittäjä, 34-vuotias Vantaalta. Jep, taas yksi tonne yrittäjäkoriin menevä kaveri, aina positiivinen juttu. Andreallahan on tosi pitkä niin kuin, kokemus palvelualalta ja kans vähän niin kuin, tuolta ravintolapuolelta. Ja siellä on ollut niin kuin, liiketoiminnan kehittäjätehtävissä ja koulutustaustaa myös kaupallisella puolella korkeakoulussa. Et, että olet, niin kuin, peruspilarit tälläkin kaverilla on kunnossa. Et sit se oikeastaan niin kuin, nyt näyttää se itse diilikilpailu, että miten hän oikeasti niin kuin, toimii johtajana ja miten pärjää niin kuin, muiden johtajien kanssa nyt siellä ohjelmassa. Että, ei niin kuin noussut esiin noista taustoista sellaista mitään, mikä olisi niin kuin välttämättä nyt muiden ohimenevä asia, mutta ei myöskään semmoinen, mikä hirveästi olisi pistänyt negatiivisesti silmää ainakaan mulle. Mitenkä sun vihkossa näyttää? Mun vihkossa ensimmäinen kommentti on, että pätiä tyyppi. Mulle tuli ne. hänestä jotenkin semmoinen fiilis, että hän on pätiä, hän luulee ehkä olevansa parempi kuin muut. Ja sitten kun oli tämä teaser-video, niin hän heittää kommentin, että johtamisesta mä tykkään tosi paljon. Niin se oli myös niinku outo kommentti heittää tavallaan kisasta tai kilpailusta ja jotenkin, että mulle jäi hänestä vähän semmoinen ylimielinen pätiä fiilis. Joo, se varmaan, tu no, varmaan tulee välittymään sieltä jaksostakin sitten, Mut no on tosi ärsyttäviä sellaista jotenkin, ja sitten tuommoista, on niinku, mä oon niinku itse kanssa ollut alaisena sellaisten niinku johtajien alaisina, ketkä on niinku oikein, että minä olen nyt se johtaja ja vähän niin kuin pomo oma läsille, että oikein korostaa sitä ja on niin, niin, niin olevina kovaa johtajaa ja johtaa vaan sen johtamisen takia, eikä sen takia, että saataisiin niin kuin jotain oikeasti aikaa. Että. Niin siitä tulee ehkä sellainen fiilis, että oikeasti sä et ole niin pätevä, vaan yrität esittää, että sä oot niin kuin kovat. Niin yhden. sä peität sillä sen ehkä sitten sen sun todellisen osaamisen. Niin, ei jatkoon. Sitten ei meillä jatkoon. on hei kuule, viimeinen kisa ja meille hyvinkin tuttu Niklas Nukari 30 V konsernijohtaja Kotkasta. Kyllä. Hyvinkin tuttu kaveri. Mitäköhän hän on, Niklaksesta voisi puhua tässä puolisen tuntiakin aika nopeasti, mutta jos kitetetään niin lyhyesti, mikä, mikä, hän on niin kuin miehiä, niin tietysti Niklaksella myöskin nyt sinne kori todella vahva yrittäjätausta. Ja mä itse asiassa näen tuossa, että kun hän on niin monissa yrityksissä mukana ollut perustaa se eri liiketoimintoja, mistä suurimpana autolle.com tietenkin, niin Kyllä, mä sanon, että se on Niklaksella yksi tosi iso valtti, mitä ei oikeastaan muilla kilpailijoilla juurikaan ole. Tosi monesta bisnesalasta kokemusta ja kun on yrittäjä, tosi päämäärätietoinen henkilö, noilla ja niin kokemus eri, eri aloilta, niin mä sanoin, että se on niin semmoinen, millä Niklas erottautuu muista tuolla. Ja mä luulen, että toinen mikä tulee olemaan erottava tekijä on se, että sieltä jos jostain, niin ideat ei lopu kesken, ne on aika lentäviä. Siellä varmasti tulee semmoisia juttuja, mitä kukaan muu ei ole tajunnut. Toisaalta tyyppinä myös, aika suora puheinen kaveri. Eli kyllä mä odotan, että siellä saattaa tulla myös jonkinnäköisiä pieniä konfliktitilanteita, että saattaa olla, että jossain kohtaa tulee vähän töksäytettyä tiukemmin takaisin. Mutta tota, ihan varmasti ainakin omat mielipiteet ja ajatukset tulee kuuluvia. Joo, ja kyllä mä sanoin, että noissa konfliktilanteissa, niin varmaan Niklas aika monessa se, jos ei osallisena, niin vähintään se aiheuttaja on siellä, että <laughs> päästään kyllä varmasti niitä näkemään. Ja pakko sanoa vielä se, että yksi, yks mistä niin kuin, minkä uskon, että tulee tuossa niin kilpailussa häntä viemään pitkälle, on semmoinen oikeasti niin kuin todellinen tekemisen meininki, ja mitä on niin Niklaksen kanssa yhdessä kanssa paljon hommia tehty, niin kyllä se vähän niin kuin hänen se mentaliteetti on se, että Kyllä ensin tehdään ja sitten vasta mietitään, että mitä tässä niinku olisi pitänyt tehdä tai mitä me ollaan oikeasti tekemässä. Et se on, ne on niin nopeita nuo tilanteet tuolla ja mitä on niinku aikaisemmista kausista kanssa niitä tehtäviä kattu. niin Kyllä se semmoinen niinku tekemisen meininki, niin yleensä ne, ketkä vaan lähtee tekemään, niin pärjää kaikkien parhaat. Ja ne, ketkä jää sinne miettimään ja mähkäröimään, niin sitten se lopputulos on jotain aivan, aivan hirveätä. Niin, siellä saattaa myös olla niitä että lähdetään niin raivolla ja innolla tekemään, että saa nähdä, meneekö jossain kohtaa vähän sitten ohi ohjeistuksen. Niin, no se on sitten toinen juttu, että se rikas kyllä vaatii sitten toisen jonkun vähän tasapainottamalta tähän eteenpäin menemistään, mutta mielenkiintoista kyllä nähdä, että miten, miten tota kaveri siellä pärjää. Nyt meillä on kuule kaikki kilpailijat käyty läpi, 16 hyvää ja aika erilaista tyyppiä. Mikä fiilis sulla on nyt tästä kaudesta, että mitä, mitä me tullaan näkee? No kyllä mulla niinku ihan ekana, niin kuin mä tuossa aikaisemmin jo sanoin, jäi semmoinen niinku kuva, että kun meillä on tosi eri porukkaa, siellä on hyvin erityyppisiä persoonia, on tosi rauhallisia, sitten on todella kokeneita, sellaisia solideja, kallioita, ja sitten on niitä semmoisia tosi räiskyviä eteenpäin menijöitä, tekijöitä, niin just mitä ollaan monta kertaa tässä mainittu, niin varmasti niin paljon tulee näkymään erilaisia konflikteja, jopa enemmän mitä viime kausilla on nähty, koska sielläkin niitä on aina tullut, niitä yhteenottoja. Ehkä niin kuin jotenkin odottaa nyt taas aika paljon sitä, kun on näin erityyppinen joukko ehkä verrattuna aikaisempaa, niin miten nämä kaikki johtajat tulee keskenään siellä toimimaan niin niissä tiimeissä. Mä, mikä oma kokemus on niitä, kun on työskennellyt kans niin kuin johtajan kanssa samassa tiimissä, niin se, että kun sulla on monta semmoista kovaa johtajaa siellä ja kaikki haluaa johtaa ja muuta, niin kumminkin se, että mikä yleensä erottaa oikeasti sen huippujohtajan siitä, niin, kuin niin sanotusti perustahoisesta johtajasta on se, että se huippujohtaja osaa olla aivan helkkari hyvä alainen. Et sen mä, sen mä näen, että kuka näistä vai pystyykö kukaan niin kuin siihen ottamaan sitä alaisen roolia niin kuin oikeasti haltuun. Se osoittaa, että silloin on oikeasti niin kuin huippujohtajan ainekset kaverissa. Ihan samanlaisia fiiliksiä kyllä jotenkin. Vähän sormet syyhet että saispa jo nähdä, mitä siellä tapahtuu pääsisit vähän kurkkaamaan sinne kulisseihin. Mä itse asiassa luulen, että meille tulee tällä kaudella aika yllättäviäkin käänteitä. Mä veikkaan, että jotenkin me saadaan semmoisia tilanteita aikaiseksi, mitä ei olisi voinut arvata. Kyllä tuohon ainakin ainekset siihen on olemassa. Hyvinkin vahvasti. Mutta arvaamisesta puheen ollen voitaisiin tähän loppuun käydä meidän listat läpi. Eli Meillä tulee olemaan tässä matkan varrella, jaksojen varrella, tuonne kohti finaalijaksoa sitten, niin ollaan tehty Annan kanssa tämmöinen pieni veto, veto tuossa backstageillä just ennen jakson äänitystä. Molemmilta löytyy lista, ja siellä on tippumisjärjestykseen, toivottavasti tippumisjärjestykseen kirjoitettu nimet, jokainen 16 kilpailijaa, ja kumpi sitten tässä viimeisen jakson jälkeen on arvannut enemmän tippuneita oikein oikeassa kohdassa, niin on sitten toiselle sen viikon lounaat velkaa. Ja sähä vissi olit, ei kun sä taisit itse vissiin siirtääkin niin jo ne rahat sinne valmiiksi, että voit maksaa sitten ne. Onko ne jo valmiina siellä? Joo, mä tietenkin siirsin, siirsin, jo tota valmiiksi säästötilille, että on sitten varaa tarjota, jos näin käy, mutta itse asiassa mulla jotenkin aika hyvä fiilis tästä mun listasta, että kyllä mä suosittelen sulle ihan samanlaista ratkaisua, että talletat säästöpossun nyt se. 70. Onko näin? Näin on. Alkaa pelottamaan jo vähän. Tota, lyhyt perustelu, millä, miten, mitä sä oot tehnyt tuon listan? Ihan mielenkiinnosta vaan, että onko sulla joku sellainen selkeä logiikka, vai se mennyt ihan peristuntumalta vaan nimi ja numero siihen? Ei, mä lähdin siitä liikkeelle, että, että ketkä itselle aiheutti semmoisen, että hohojaa, tästä ei ole mihinkään, tai että on niin rankka tyyppi, että tämä aiheuttaa semmoiset ristiriidat, että tämä heivataan pihalle. Niin minä sijoitin ne ensin tänne mun listan alkupäähän ja sen jälkeen ihan puhtaasti fiiliksellä, että kenen taidot ja ideat ja jotenkin semmoinen toteutus on niin hyvällä tasolla, että ne pääsee tosi pitkälle. Ja sitten tämä loppukasti on roiskittu keskivaiheelle. Just näin. Mulla oikeastaan mä vedin hyvin pitkälti tuolla roiskinta ja ihan fiilispohjalla pääosin sen, mutta sitten niinku ihan viimeisimmät, sanotaanko nyt ehkä viimeiset kuusi kilpailijaa, ketkä oletan, että pysyy siellä sinne top 6 asti, niin sieltä löytyy sen verran tyyppejä, ketkä mä niinku uskon itse, että mä lähdin miettimään sitä kautta, että kumminkin tuossa haetaan nyt sitä tietynlaista tyyppiä, että on sit niinku työhaastattelu, erityyppinen työhaastattelu siihen työtehtävään, että ketkä oikeasti noista olisi semmoisia päteviä tyyppejä, kenet se jaa jo voisi ottaa sinne. Ni sen perusteella tein. Mutta sanotaanko, että se alkupää on kyllä aika semmoista roiskintaa, ja mä heitin ihan niin sinne muutaman kaverin, ketä et ehkä itse välttämättä omalla listalla olettaisiin niin korkealle, niin mä sanoin, että ne yllättää. niin. Tulee paljon yllätyksiä. Ei muuta kuin aletaan käymään meidän listaa läpi. Kuka sun mielestä putoaa ensimmäisenä? Joo, nyt täytyy vähän luntata. Mä oon laittanut ensimmäiseksi Aini Mäen sivun. Mä oon laittanut Helin. Okei. Okay. Mulla on toisena, ehkä vähän yllätykseksi, Miki Puikkonen. Oho. Mä oon aika eri mieltä, mutta mulla on kakkosena Laura. Sen mä arvasin. <laughs> mulla on kolmantena on Heli Heinonen. Mulla on kolmantena vähän yllättäen Essi Paltamaa. Okei. Okay. Mulla on nyt neljäntenä sitten tämä Laura Biskop. Neljäntenä multa löytyy Jussi. No se meni aika lähelle. Mulla löytyy viidentenä Jussi Haavisto. Mulla on viidentenä Pätiä Andre. Okei. Kuudentena mä itsäs laitoin jo nyt aika aikasin Elias Mäkinen. Okei. Mulla on kuudentena Salme Kokko. Joo. Seitsemänneksi mä laitoin Sandra Rintapanttilan. Mä oon ihan varma, että Sandra pidetään kauemmin, koska kyllähän nyt uniikin naisystävä löppien kannalta kannattaa pitää. Mulla on seiskana Marjut Herranen. Okei. Okay. Mulla on kahdeksantana Andre Loran. Mulla on kasina Vili. Yhdeksäntänä Marjut Herranen. Ysinä Josef. Kymmenes tippuja on Jessi Lande. Sitten palaa käämi kaikilla ja se lähtee. Mulla on kymmenentenä Mäksä, eli Elias Mäkinen. Yhdestoista on Vili Viljakainen. Tämä oli semmoinen villikortti, mä nostan sen sieltä niin kuin ylös, ylös, vaikka ei uskoa, että se tohon välttämättä niin pitkälle pääsisi. Mut mä en ole kaukana, koska mulla on yhte, y- yhdestoista putoajaa on Jesti Okei. Okay. mulla on Salme Kokko. Mulla on kahdestoista Christopher Krisu Hokkanen. Ja itse asiassa nyt kun mä katson, niin mä en edes tiedä, miten se on päässyt näin korkealle tällä mun listalla. Kyllä. Mutta tässä se on. No niin. Ja 13. mulla on jälleen kerran ehkä vähän yllätyskorttini Josep Jooseppi Josef. Mulla on 13 Aini niin Mäensivu. Ja mulla tulee sitten neljäs, neljäs Niklas Nukari. Ihan loppuasti hänelle ei riitä, mutta melkein pääs maaliin. Hyvä Niklas. <laughs> 14. Miki Puikkonen. Mä jotenkin luotan Miki. Sulla on kova, luotta, joo. On kova luotto joo. kova 15. Ja toinen finalisti mulla listalla on, kuka kakkoseksi nyt sitten jäisi, niin on Essi Paltamaa. Mulla on, mä oon ihan varma, että finaaliin saakka viedään meidän kohujulkis, eli tokavikana putoo Sandra Rintapantti. Okei. Okay. Aika pitkään ne sitten pitää sitä. Kyllä siitä. ne pitää, kyllä ne pitää. Lehdistä maksaa. Mutta voihan se olla, että tämä Sandra pärjää oikeastikin. Ihan tosi se ihan olla. Se nähdään. Ja voittajaksi mä oon nyt ennustanut tämän Christopher Hokkasen, mikä ihan ekana esiteltiinkin. Ihan vaan hänen taustansa ja jotenkin yleispresenssin takia. Niin mä laitoin hänet. Eli Bilehile, Rokkari, Krisu otit ykköseksi. Kyllä. No mähän on jotenkin sinisilmäinen ja mä oon laittanut, että voitonhan vie Niklas Nukari. Tuuri munkki Ferrari-paita päällä, kyllä sieltä keuli <tum> Pahtaa kaikkeen ohi lopussa. Se vetä se ohi. Ja ensi viikollahan meillä on ihan sairaan jännittävät paikat. Me saadaan tänne ensimmäinen vieras, ensimmäinen putoja. Ja mä ainakin itse odotan kyllä aika kovasti, että kuka sieltä tulee. Ja mehän ollaan nyt ensimmäiset, ketkä saatan pudonneen tänne roustattavaksi tai haastateltavaksi, miten tämä nyt haluaa kertoa. Kyllä, ja saadaan myöskin ensimmäistä kertaa meillä sitten tämä yksi näistä meidän kolmesta neutraalista kommentaattorista mukaan tähän jaksoon, niin saadaan kyllä erittäin mielenkiintoinen, voidaan puhua kyllä ehkä roustauksesta, ei se, ei se, haastattelun puolelle kyllä tässä tapauksessa tule menemään, että tullaan haastamaan kyllä tätä kilpailijaa erittäin kova. En malta odottaa, joten ei muuta kuin ensi viikkoon. Ensi viikkoon, morjes!